jouluaattoa. Tervetuloa Östersundomin aattohartauteen. Minulla on tänään täällä kirkossa mukanani tällainen joulusäkki. Ja siellä joku rapisee. Siellä on selvästi tavaroita. Roosa on luvannut tänään vähän autella tässä ja katsotaan yhdessä, mitä kaikkea tuolla säkissä mahtaa olla. Otettaisiko ensimmäinen tavara? Otetaan. Sieltä tuli joulun kello. Joulun kellot kertovat meille Jumalasta, joka kutsuu meitä, joka rakastaa meitä ja lähetti maailmaan vapahtajan Jeesuksen. Jeesus syntyi meille vapahtajaksi ensimmäisenä jouluyönä. Lauletaanpa yhdessä laulu, joka kertoo siitä, että mitä kaikkea nuo pienet kellot meille kertovat. Joulunkellojen lisäksi myös Raamattu kertoo meille joulun tapahtumista. Luen nyt jouluevankeliumin Luukkaan evankeliumin 2. luvusta. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kviriniuksen ollessa Syyrian käskyn haltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet,
mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Mitäköhän tuolta säkistä seuraavaksi löytyy? Katsotaanpa. Siellähän oli kultainen sulka. Voisiko se olla jouluenkelin sulka, kun se on ihan kultainen? Tuossa äskeisessä jouluevankeliumissa oli paljon enkeleitä. Siellä oli myös se yksi enkeli, joka ilmestyi paimenille ja kertoi iloisen uutisen. Jeesus oli syntynyt maailmaan. Lauletaan seuraavaksi perinteinen enkelistä kertova Enkeli taivaan jouluvirsi. Jeesus, meidän Herramme, tänään muistelemme ensimmäisen joulun ihmeellisiä tapahtumia. Muistamme lampaat, kedon paimenet ja enkelit, jotka äkkiä ilmestyivät pimeälle yötaivaalle. Muistamme tähden, joka loisti pienen tallin yllä. Muistamme nuoren Marian, joka piti sinua sylissään, ja Joosefin ja Itämaan tietäjät. Tämä kaikki on kaunista ja ihmeellistä. Kuitenkin tiedämme, ettei elämä aina ole helppoa. Ei sinunkaan elämäsi ollut. Kiitos, että sinä olet todellinen tänäkin päivänä. Kiitos, että tahdot tulla kaikkiin koteihin. Kiitos, että tahdot auttaa ja hoitaa meitä. Tuo sydämiimme oikea joulu. Tule itse luoksemme. Kiitos, että kuulet meitä. Aamen. Täällä säkissä on jotakin vähän isompaa ja tämmöistä kovaa. Katsotaas, mikä toi on.
Sehän on joululahja. Lahjoja on ihanaa saada ja kiva antaa. Lahjapaketti muistuttaa jouluna meitä myös siitä Jumalan suuresta lahjasta meille ihmisille, Jeesuksesta. Onko sinun kotonasi tuollainen joulukuusi? Lahjapaketit on usein tapana laittaa sinne joulukuusen juurelle ja sieltä niitä sitten jaetaan. Seuraava laulu kertookin joulukuusesta ja joulun suuresta lahjasta. Täällä Östersundomin kirkossa on hieno alttaritaulu, jossa Jeesus tyynnyttää myrskyn. Jeesus lapsihan kasvoi aikuiseksi. Hän kulki ihmisten keskellä, hän paransi sairaita ja teki paljon hyvää. Hän opetti ihmisille siitä, millainen on Jumalan valtakunta. Ja siitä, että Jumala rakastaa meitä kaikkia. Jeesus opetti meille myös Isä meidän -rukouksen, jonka me nyt rukoilemme yhteen ääneen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Meidän joulusäkkimme alkaa olla aika tyhjän oloinen, mutta yksi esine siellä vielä on. Katsotaas, mikä on meidän viimeinen esine. Sieltä tuli kimmeltävä joulutähti. Aikanaan sen tallin yllä, jossa Jeesus lapsi nukkui, siellä tallin yllä oli tähti. Ja se tähti johdatti Itämaan tietäjät Jeesuksen luokse. Tähden valo muistuttaa meitä siitä, että Jeesus toi oman valonsa tähän maailmaan meidän keskellemme. Jeesus itse sanoo: minä olen maailman valo. Seuraavan laulun myötä toivotan sinulle ja sinun perheellesi joulun iloa ja valoa. Oikein iloista ja kaunista jouluaattoa.